huippusuositun Tanssii tähtien kanssa -tekijöiden uusi sarja on hatunnosto vanhalle perinteiselle käsityötaidolle, kuksan veistelylle eli kuksimiselle. Alussa 18 julkisuuden henkilöä saa ammattipuusepät opettajikseen ja kauden myötä he oppivat kuksimaan. Ohjelman juontajina huippusuositut Mikko Leppilampi ja Vappu Pimiä. Tästä se lähtee. Oppilaillaan edessään 20 viikkoa tiukkaa kuksimista. Se on Vappu juuri näin. Kohta kuksitaan niin, että ranteet laulaa. Rakkaat katsojat, tervetuloa mukaan seuraavaan. Tämä on Kuksii tähtien kanssa! Housebändissä kuksimisen tahdit tulkitsee koko kauden ajan tuttuun tapaan Sami Pitkämö orkestereineen. Kisassa kuksii maamme ykkösjulkkiksia. Tähtikuksijoina nähdään muun muassa Sanna Marin, Petri Nygård, Sami Jaffa. Heidän kuksimistaan seurataan tarkasti. Kyllä on ollut keho koetuksella. Me ollaan tällä viikolla kuksittu joka päivä aamulla ja illalla. Joo, mä katsoin aluksi Sannan kehohallintaa ja ajattelin, että tosta ei tule kyllä kuksia. No, kyllä minä olen kehittynyt, vaikka en minä mikään ammattikuksia vielä olekaan. Kauden aikana kilpailijoiden kehot ovat koetuksella. Kyllä mun olkapää on kipeämpi kuksimisesta kuin soittamisesta New York Dollsin kanssa. Joo, no kinesioteippiä vaan reippaasti, niin saadaan ainakin kerran suorassa lähetyksessä kuksittua. Ja tähtioppilaat antavat todellakin kaikkensa. Kamalin loppu. Nyt ylös! Mä haluun kuksia vielä ainakin 3 kertaa. Kuksimisen pisteyttää tiukasti tuttuun tapaan tutut tähtituomarit. Te saitte hienosti vangittua sen nopean rytmin teidän kuksimiseen. Alkupuolella todella hyvää perushöyläämistä, mutta sitten tuli pieniä haasteita. Sanna, sä et voi vetää kippoa kauemmas, just kun toinen työntää taltalla. Ja siis erittäin vaikea vinokairaaminen oli aivan täydellinen. Ei muuta. No, hiukan kiinnittäisin huomiota tuohon teidän kuksimisasentoon. Rintakehä pitää olla kunnolla ulkona. Nyt kuksiminen jäi vähän sisälle. Ja sitten vähän näytti siltä, että sun jalat oli vaan tiellä tuossa teidän kuksimisessa. Kun toinen hio, niin jalat sivuun ja kippo keskelle. Ja nyt oli törinää töttörössä. Kauden edetessä paineet kasvavat, mutta tiukka kuksiminen palkitaan. 10. 10. 10. 30, eli illan parasta kuksimista. Mitkä fiilikset? No nyt oli kyllä ansaittu, että ihan kaikkeni annoin. Puolisoni kysyi kotona torstaina, että alammeko kuksimaan kotonakin. Minä vastasin, että minä olen aivan loppu kuksi yksinäsi. Mahtavaa. Huippu-uutuus kuksii tähtien kanssa joka sunnuntai suorana Maikkarilta.